No joo, huomenta. Ajattelin tässä kokkona tämmöisen pienen kuvakollaasin videon. Se on siinä muutama videopätkä. Niin. Saapin hypätä tuonne 2015 vuoteen. Kevät talven. Siinä on justiinsa Volvolta Östersundista haettu tuota auto kytkinremontista. Mulla painelaakeri siinä meni. Meni muutama päivä aikaisemmin yövuorossa. Ja joo, se tuota keskellä yötä olin tulossa tuolta. Mikä se oli, Oosarnan kylähän se oli, missä minä olin. Ja se alkoi humppaamaan tuota vaihteita ihan ihmeellisesti se auto. Ja minä että no mikä tähän tuli ja eikä reagoinut vaihekeppi mitenkään. No minä sitten annan rullata siihen paikallisen kootteikkoon pihaa, se taisi olla, niin. Siihen tota sai rullattua ja jarrulla vain kylmän viileästi vain vauhti pois ja sitten sammuttaa auto vauhista, kun eihän se muuten veto on löysännyt siitä, kun sillä oli kytkinlevyt yhdessä. Siihen minä sen sain sitten ja parkkiin. Parkkiin ja tuota, minä kuskille soitin sitten se jossain 60 kilometrin päässä, kun meillä oli kämppä siinä, niin se tuli yöllä sitten hakemaan. Ja sehän piti aamulla ruveta sitten soittelemaan hinuria ja muuta siihen. Tuossa sitten joku paikallinen auto oli ja se tuli siihen nosturia hakemaan, niin minä sitten aamulla kysyin siltä, että pystyisikö se nostamaan tuon. Nosturin tuosta päältä pois ja tyhjentämään tuon nuppikurma siihen pihalle. Hinuri oli tulossa hakemaan. Saattiin se sitten tuota taipaleille siitä. Minä en löytänyt siitä kuvaa. Mulla oli se kuva jossa tuota, kun siinä hinurin perässä oli menossa. Ja videokin oli. En muista missä se on. Siinä on Östavallin junaterminaalissa, se oli SCA oma terminaali, eli sitä meni SCA tuohon Sundsvallin tehtaalle. Lähti monta junnaa päivässä. Siinä ollaan purkujonossa ja takettingin ottopaikalle. Silloin oli vähän lunta sinä talvena tuolla, missä ajoi silloin. Östersundista, mitähän se oli se ajoalu, 5-60 kilometriä alaspäin, siinä pyörittiin. Ne oli yksityinen saha, Röydin Strävaru oli se, kelle ajoi. Tämä Olsta-sookverkki oli tämä, se oli semmoinen pikkutukki saha. Siellä ei se ollut joka päivä edes sahaus käynnissä, niin sinne ei niin paljon puuta tullut. Ja olikohan sitten ne kahtena vaan kolmena päivänä viikossa sahasivat, tai lajittelivat ja sahasivat. Se oli siinä mielessä jännä paikka, että ei niin kuin ympäri vuorokauden pyörinyt se laitos. Oosarnassa on rengasliikkeessä vaihdettamassa rataasta. No siinä on se pikkusen sahan tuota kenttä, lajittelukoppi oli siinä. Se oli semmoinen pikkunen lautamökkirä ja sinne saa tuota omalla purulla yöllä ajia. Totta kai oven ettei, että saapi tuota heti purukkuun, eikä tuonne lajitteluun puut aamusta. No siinä on SCA Östavallin junaterminaali kuva. Se oli lehtileike siinä mittakopin seinällä. Siitä näppäsin kuva. Östersundissa kärryä katsastamassa. Taisi olla peräti semmoinen katsastus, että etulokaasuojan, kun kirkkaat heijastimet laittoi, niin se oli sillä selvä. Siinä on meidän leirintäalue, tai missä asuttiin siinä leirintäalueella, mökin pihasta kuvaa. Se oli komialla paikalla semmoinen, mikä se oli, Rättans Campingihän se oli nimeltään. Tämä on noussut semmoisen kulttimaineeseen, tämä kuva tuolla minun Facebookissa. Se oli joululomalla oltiin ja sinne tuli ottaa hiihtojoukkueita tuonne leirintäalueelle majoittu. Ja se soitti se leirintäalueen omistaja, että saako he siirtää se sinun auton pois sitä mökin eestä. Minä että no siirtäkää, että kyllä se passaa, että sillä on avaimet paikalla.
No nehän oli siirtänyt 30 asteen pakkasessa sitä ja jättäneet siihen pihalle myötämäkkeen ilman käsijarrua sen. Parkkiin sen auto ja vaihe oli ollut vappala tietenkin, kun oli hinaanneet sitä. Niin, tai työntäneet käsipelissä vissiin sitä, vaan miten. No kuitenkin ne oli siihen pihalajalle sen jättänyt sen auton, niin eihän se sitten, kun se oli yöllä lauhtunut, sehän meni lussalle seuraavalle aamulle se keli, niin se oli yöaikana niin itsestään lähtenyt rullaamaan ja sitä peltoa myöten mennyt se auto ja rantakoivikosta läpi meni ja semmoisia 10-senttisiä koivuja oli poikki mennyt, että lujasti katsoin mennyt ja tuonne järven jäälle se oli mennyt. Ne oli soutuvenneillä sinne menneet jäätä pitkin ja vetokoukkuun narulle nyt kiinni ja rannalta mehtakonneella vetänyt, kun se oli mehtäkone urakoitsi ja se leirintäalue on pitäjä. No siinä on vähän leirintäalueen varaosavarasto ja rengasvarasto. Siinä turistit vähän kahteli, että mitä sakkia tämä on, kun tuommoinen romukasa on mökin kulumalla. No siinä on mäjenlaskua vähän sen. En muista sitä kyllä, missä tämä oli siinä oli melko hyvä myötäinen ja semmoinen takahanka vasuurikäännös oli vielä tuon tielle. Se oli melko pitkä se myötäinen tuolta. Siinä oli välikääntöpaikka. Yhdeltä välikääntöpaikalta lähti niin laskemaan sitä varmaan 400 metriä tultiin tuolle ihan kävelyvauhtia vähän hittaamminkin. No joo, tässä on sitä samasta lanssista sieltä ihan viimeiseltä kääntöpaikalta. Siellä oli pinoja, niin sillä kansi sai tulla mäkkeä alas ja sitten vähän ylöskin. Se oli semmoista aluetta, siellä ei käytännössä ennenkään mikään ollut tasaisella, että se oli aina mäkkeä ihan sama minne meni. Siinä oli ihan ensimmäinen lanssi, mistä ajettiin, niin se miten se nousi? Se taisi lähteä josta saasta 10 metristä merenkorkeudella, niin 110 metriä ja kääntöpaikka oli 539 metrin korkeudella, josta oli, mitähän sitä oli sitä tietä sinne ylös. Sitä varmaan joku 4 kilometriä oli, niin melko hyvä nousu. Nousu sinne oli. Tässä on vissi jo. Joo, tässä on vissi se sama lasku in-car kameralla kuin mikä oli se päivän valossa äskettäin. Risteyksen tuleminen. Minä muistan, että minulla meinasi karata tuosta, kun minä lähdin sitä välikääntöpaikalta laskeutumaan alas. Minä pikkusen liian reilusti siihen lähdin valuttelemaan sitä. No siinä varmaan kuuluukin äänet, kun rattaat kävi sutissa, kun minä hiastinta käytin vähän liian voimakkaasti. Niin se suttasi ja se kerkesi karata pikkusen vauhtia, piti hillitä siinä välillä, että se ei tätä jyrkintä kuitenkaan mene kauheita vauhtia alas. Tämä se oli niin kuin jyrkin tämä risteyksen laskeutuminen.
Siinä oli maanomistajalle piti viiä tuota koivuja koko kuorma. No siinä on kärry sulanut. Se tuli silloin kauhean lämmin keli silloin yöllä. Niin sehän edellisenä iltana taisi olla 30 pakkasta ja aamulla oli 4 astetta lämmintä. Ja siinä ollaan Östavallin terminaalissa taas. Nämä minä olen kuvakaappauksella Facebookista ottanut nämä kaikki videot tähän, niin mä saattaa nämä kuvasuhteet olla sitten päin prinkkala. Mutta tässä on ihan ensimmäinen kameramittaussysteemi, mitä on ollut Ruotsissa. Ja minä olin testikuljettajana siinä ja tämä taisi olla, jos en muista ottaa sen väärin, niin se mittamies sanoi, että 5. ikinä kameramittauksella kuvattu kuorma oli tämä. Meitä oli muutama auto siinä porukassa, jotka ajoi ja testasivat tuota kameramittaa. Eli me ei siitä mitään sen kummempaa spesiaalia, kun ne vaan kysyi, että haluatko olla niin semmoinen testikuski. Minä ajattelin, että no kyllä se mulle passaa. Eli se vain kameramittauksella mitattiin se kuorma. Ja sen jälkeen siinä, tämä oli Östavallin terminaalissa, niin kameramittauksen jälkeen niin ajettiin sitten vielä tuonne mittakopille ja siellä mittamies sitten ihan perinteisen tappani niin kepillä mittasi vielä sen saman kuorman. Ja sitten ne vertasi niitä mittatuloksia keskenään, eli kuinka hyvin se passaa siihen keppimittatulos tuohon kameramittaustulokseen. Niitä ajettiin varmaan joku pari kuukautta noita testejä. Ja se välillä pelasi tuo kameramitta ja välillä ei, että se oli niin lasten kengissä silloin vielä, kun se oli tosiaan ensimmäinen järjestelmä tuo. Se on aikaisempia videoita, jos katsotte, niin se on paljon kehittyneempi ja nopeampi. Tuo oli kyllä niin hias tuo vanha systeemi. Ja melkein tuohan tuommoinen vähän niin kuin Commodore 64:lla olisi tehty tuo grafiikka tuo. Mutta kyllä se toimi. Ei sillä isoja mittavirheitä tullut mitään sanoa. No siinä on kämpän pihalla on. Varmaan Östavallin kuitukuorma on päällä. No siinä on tulossa sieltä mäenlaskupaikasta, niin eipä ruotsalainen auto soittanut tuota puhelinnumeroa, mikä mulla kolmiossa oli. Se joutui kaverini varmaan 1,5 kilometriä peruuttamaan. Ja taas ollaan Östavallissa ja siinä on se mäkipaikan niin korkeammalta kohdalta. Ja taas on viimeinen kuorma sinne Rödin Strävarulle. Se loppui mulla se Savota ja loppui se Savota, niin lähi siitä sitten Sundsvalliin. Ja no siinähän minä olen pakkaamassa kalustoa kyyttiin. Mulla oli Passatti oli toisena autona, niin se oli niin ykkösauto. Tuo oli vaan kakkosauto, vaan minä Sundsvallissa möin sitten tuon golfin pois. Siinä on sitten korruptiolakki Timmer Sörannalta, eli se on semmoinen niin KTK-tyylinen pulju, että siinä oli pelkästään puuautomiehet omisti tuon logistiikan firman. Siinä taisi olla joku 40 yrittäjää tuossa. Niillä oli valtavat määrät, oli SCA-ajoja siinä Sundsvallin alueella. Niille ajoin siellä sitten muutaman kuukauden. Ja siinä on Tuunadaalin saha Sundsvallissa ja siellä näkyy tuolla takana nuo lajittelupinot, niin se Janne sitten on lajittelun jälkeen, niin ne kuorii sen puun ja se on niinku kuorimatonta puuta on noissa lajittelupinnoissa sitten. Siinä on Kurt Göranssonin ihan uusi yhdistelmä oli tuolla, tämä oli Ikkesundissa muistaakseni tuo Hudiksvallin alapuolella massatehtaalla. No siinä on aamujonnoa Bolsta Sockwerkistä tuosta. Se on, onko se niinku Sollefteo ja Högakusten Proon välissä siinä. Elikkä tuo on, onko tuo niinku sitä merenlahteahan se tuo on tuossa. Mahtaa tuo vesistä mikä on. Siellä oli aina aamulla pitkät jonot.
No siinä pankosiirto rupesi värkkäämään. Ei tullut pankot eteenpäin tuossa. Siinä kun oli yksi lohko, tai se siivu oli kylmänä mulla tuossa, se ei ollut käytössä, niin minä siihen siirin sitten letkut vai. Kun siitä oli magneettikela mennyt tuosta, niin se ei siirtänyt pankkoja toiseen suuntaan. Niin minä siirin vaan letkut sitten viereiselle karalle siihen. Sehän rupesi toimimaan. No tämä on Gramforsista sitten, eli Höökakusteni sillalta sisään maahan päin tulee se Gramforsin kylä sinne. Haketusterminaalin energiapuuta. Siellä oli vanha satama-alue, niin siinä oli vanha satama, semmoinen makasiini, niin ne hakettivat sinne makasiinin sisään sitten kaiken tavaran, niin se oli niinku sateen suojassa siellä aina. Tässä on joku tässä energiapuu kuorma oli hakemassa. Maisemakuvaa on vähän se samasta paikasta aamulla. Ja tässä kun oli aamukylmiä, niin juonnettiin, siinä oli joku 100 kuutiota, oli 6 kuitua, niin juonnettiin ne kovan tien varteen sitten. No tässä sitten, kenen hallin pihalla piin siinä Sundsvallissa autoparkissa, niin sillä oli raskas kone korjaamo siinä. Se Ingemari vaihtoi sen karan, mikä oli siinä aikaisemmassa kuvassa, niin rikki siihen panttiin uusi ei karaa kuin tuo magneetti kelaan. Niin. Kelaan. Itse asiassa tuollehan minä sen niin möin tavallaan sen auton tuolle asentajalle, kun se sanoi, että myytkynä tuon golfihälle. Että minä, että no saatan minä myyä, mutta saatan minä tehdä vaihtokauppaa. Niin mä sujutettiin se sitten siihen magneettikellaan se tuo golfi. No siinä on Gramforsin lähössä energiapuuta ja siinä on tuolla Hasselassa on sorvitukkikuormalla ja Holmenin tehas Ikkesundissa sinne vein koivukuituahan sinne taidettiin ajaa tuonne, se on siinä Hudiksvallin alapuolelle. Siinä taisi joku purkuaika homma olla, että ei mennyt. Tunadaalissa joo, niin oli 4 minuuttia meni purussa. Ihan suht kohta nopea oli. No siinä on joku pakkas aamu fiilistelykuva. Ja Sundsvallin Volvolla kävin pesemässä reteiliä vähän, kun se oli niin rapaa. Niin. Siinä on Ongen junaterminaalissa on massapuuta viemässä sinne. No siinä on sitten 46 minuuttia meni mulla paukahti tuosta vaakalta, kun lähdin ilmapussiautosta. Ja se konemies ei joutanut purkamaan vielä kuormaa, kun sillä oli junan täyttö kesken. Minä että no ei siinä, minä purin. Eikö mullahan oli nupissa eri puu. Eikö ei se tuo kuorma mahtanut olla mikään, kun mulla taisi olla tukkia nupissa, niin olikin. Ja massat purin sitten kärrystä siihen junaterminaaliin, niin minä purin sen tukkinipun pois autosta ja vaihdoin ilmapussia ja lastasin takaisin vielä tukit kyytiin. Siinä meni tuo 46 minuuttia. Siinä oli niin hyvä laatikot tuossa Volovossa, niin mulla oli niinku molemmat pussit mukana, kun siinähän on iso ja pieni pussi Volovossa, niin molemmat pussit oli mukana, niin saa vaihtaa aina tien päälle, jos tarve vaatin. Tämä oliko Hasselasta. Hasselasta tulin takaisin, niin palluukuorma sai ottaa. Siinä oli vähän luokkaa jäänyt lumeen alle. Ja muutama päivä sitä ilmajousien pussin vaihosta, niin sitten piti koppiin vaihtaa pussi. Ja tämä on sitten Östavallin junaterminaalista. Tämä oli tämä on niitä ensimmäisen kuupin liittyviä videoita. Onko nämä ei missään järjestyksessä muuta ollut nämä. Niin silloin just ennen kuin Sundsvalliin muuten, niin viimeistä kuormaa puratin sinne Östavallin junaterminaaliin. Siinä oli näppärät pyöräkonekuskit tuossa. Ne junat lastasi tuolla hailittikoneella ja kaksiko niitä oli noita hailittia siellä. Se kävi äkkiä pojilla junanvaunilta, että noilla kantavat tuolta pinosta. Sitten niillä oli Sennebogeni oli ja korotti noita pinoja sitten
kevättä kohti sieltä tulee vähän niinku kelirikkoon varantoa, niin taisi olla joku 10-11 metriä korkeita ne pinot sitten korkeimmilla. No joo, siinäpä ne oli ne. Kuvat ja videopätkät. Pitää lokata tuolta Facebookista näitä kuvia, kun en minä saanut niitä tietokoneita auki. Vanhoja tietokoneita, että saa sieltä näitä kuvia, mutta nämä mulla on Facebook täynnä näitä kuvia, niin pitää sieltä äkkiä ne sieltä löytää, että ei näissä nyt mennyt puoli tuntia, kun ne napsi tuolta. Ei niin työlästä kuitenkaan on. Ei mitään, mukavaa jos tuota tykkäsit ja kommentoikaa ja jakaakaa ja tilatkaan kanavan. Pystyy kehittämään tätä kanavan toimintaa. Ei mitään. Hyvät pyhäpäivän jatkot vaan.